on siis tää tällainen rinkula. Näin. Niin laitetaan ihan vaan suoraan käsiin tällä tavalla. Ja sitten pyöräytetään pari kertaa. 2 kertaa on ihan hyvä, 3 kertaa jos tekee, niin tulee vähän kireempi. Ja sitten laitetaan nämä yhteen. Eli meillä on silloin tällainen renkula ja tohon muodostui solmu siitä meidän kiepautuksesta. Ja nyt tässä on ihan valmis turbaaniaihio. Sen kun kiskastaan päähän. Ja nythän siis halutessaan voisi jättää tän ihan jo näin, jos ei halua peittää tukkaa kokonaan. Mulla on täällä tämmönen tosi kammottava nyttyrä ja mä itse aina haluan kyllä turbaanilla peittää hiukset. Joten sen jälkeen, jos haluaa peittää koko pään, niin sitten täältä vaan nostellaan näitä reunoja. Otetaan ihan täältä näin vaan. Niin se olisi vaikka tossa. Mä näen nyt vähän huonosti, että mä katon tästä. Joo, no aika hyvä. Siis tulee ihan näkemättä. Näin. Oli aivan sairaan helppo. Ja pikkasen saa erinäköistä, jos tekee sen tosiaan 3 kiepautuksella, jolloin tähän tulee huomattavasti taas korkeampi solmu. Mä voin koittaa vielä senkin. Eli tosiaan laitettiin vaan ne kädet läpi. Ja nyt jos mä kokeilen tehdä sen tiukemman, niin mä teen 1, 2, 3. 3 kiepsautusta. Tää voi sit olla sellainen, että jos on vähän pään koostakin riippuvan, että jos on kovinkin iso pää, niin sitten voi olla, että ei tämmönen tiukempi malli enää mahukkaan, että se on se 2 kiepautusta ja that's it. Vähän on itelläkin tälleen eka änkemistä tän kanssa. Ja taas siis voisi jättää toki noinkin, mutta kun ite ainakin haluan sen tukan sieltä piiloon. Taas haluan noin tukaan tosta.